No voi. Sehän alkaa pääsiäisen vietto. Tiesittekö sen? Niin nyt minä keksin tuossa, että mistä se tuo minun silmien turvotus? Eihän se vittu mistä, satana unen puutteesta johon, kun aina hänen vähän silmät on, mutta se, että ne on niinku, nythän nuo on kato, miettikö, niin alkanut niinku, väripallaa tuon silmiin, että minä rupesin miettimään, että eihän se nyt vittu, kun ne vuotta, niin eihän se nyt voi johtua mistä, kun ne vuoti koko ajan ja näin, niin auringosta saatana. Kato, kun semmonen homma, niin pitkät päivät kun jäällä istuu, niin se tuosta lumesta, kun se heijastuu vielä silmiin, se auringonpaiste, niin vittu auringosta, nyt on pitänyt niinku aurinkolasia pää. Niin heti rupesi niinku silmät valkenemaan. Silmäaluset nyt on vähän tuon näköiset, mutta niinku puno, se punoitus on. Mutta nuoma on kanssa niin vähän palannut. En minä tiedä näkyykö se tästä. Sopu tästä kuvasta niinku, että miten se tuo nuoma on kanssa aurinko ottanut. Kaljuhan tuo on palakunen niinku aina. Tässä on vielä tämä plunsan köhä ollut pielessä, niin voi tokkis. Nyt on tässä kuitenkin niin hyvä se homma. Saa tämän kameran. Kamerahomma ja audiohomman kuntoon. Kunto, että tässä Sonissa on se hyvä, että se ei niinku joka niinku käännöstä, kun sitä pikkusen kääntää niinku sitä kameraa tänään, niin ei ala se hirveen rutiina ja ratina kuulumaan niinku tuossa GoProssa, kun sitä kun ei niinku vittu mihinkään suuntaan kärsinyt niinku kääntä, kun se alkaa rätisemme ja ritisemme ja sun muuta, niin kyllä minä olen tästä Sonista tykännyt ja joku kysyy, että kuvaatko kalastusvideot, niin totta kai minä nyt vittu Sony. Niin GoPro on semmoisella kakkoskamerana, niin sanottuna kylmänä kamerana, että se voi olla paikalla ja kuvata sieltä jostain, mutta tämä on niinku pääkamerana tämä Sony mulle ja en välttämättä edes lisää mikkiä. Tuulessa on ainut, että kun tuulo, niin en tiedä saisiko tähän kehiteltyä tuohon. Jonkun semmoisen tuulensuojan tuohon. Minä luulen, että kun kotelon sisänsä ei kehto pitti, kun se pitää silloin semmoista vitun kolinata, se kotelo. Kyllähän kaikki tiedätte, kun se aktion kamera, jos on kotelon sisänsä, se kuuluu sitä ihme iältä vittu pitää. Niin. Minä pidän sitä avonaa sinä näin. Niin. Mutta tuohon, siinä on mikin reijät tuossa eessä, niin siihen kun saa sen semmoisen tuulensuojan, sehän pystyisi itse jostain tekemään kuminoahalla vaikka siihen ympäri joku semmoinen, mitä se on se materiaali, mistä ne yleensä tehdään vanuu, mitä vittua se on. No en minä tiedä ihan samaa, mutta kuitenkin niin semmonen jukkainen älyä, että mitä minä tarkoitan. Mutta heikka tässä. Pitää ruveta pääsiäisestä työviikko on ohi ja näin poispäin. Ja kyllähän videota on tullut tuossa tehtyä, mikä kerkii. Ja en tiedä, pääsee se aikka nyt ei hirveästi varmaan sata videota tulla. Se vaan nyt tähän tullutko tuossa kuvan tuo mitta, mutta mutta kuiten niin. Pääsee sen jälkeen sitten jatkuu tuossa tiistaina, onko se maanantaa vielä pyhää ja tiistaina sitten jatkuu tuossa pilikkihommat ja katsoo siltä, että ruppesiko sitä ahventa tulemaan. Sehän ruppee keliin, sillä on lämpimämpiä sen jälkeen, että katsoo, että ruppeeko se ahve aktivoitu. Ja näin ikkästi, mutta ei siinä ihmiset sen kummasempia ole, kun käännettäpäs tuo kamera tänne. Että ei siinä sen kummasempia, kun lopetellaan kuule näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Me ollaan sitten ihmisissä pääsiäisenä. Itse ei ajatellut, kun
olla perheen kanssa ja ehkä vähän tulee vaimoa jynsättyä. Vähän uiteltua kepakkoa. Kepakkoa pimppireijässä, mutta ei siitä sen enempää. Ei muuta kuin näin kuvia, näin tunnelmiin.